Ja meidän ostokset. Ja Hodari. Toinen hodari. Pizza. Iso Coca-Cola. Iso Coca-Cola. Ja toinen pizza. tänään myöhemmin mennään mestään. Joo. Tiedä vähän. Lähetäänkö kohta mulle se video, mikä sä just otit? Joo. Mä lähettäis se Sannille ja sanoin, että me syö hyvin. Meillä on kinkku, ananas, pizza, hodari, jauhelijapizza ja toinen hodari ja kokista ja sit meillä on luko. Onko hyvä tuosta? Mitä testiin? Aivan vitu hyvä. Löydin tää, mä aloitin syömään täällä. Joo, tässä on siis mesta vittu oli täynnä, en mä päässyt sinne. Mä Lukaspiirissä hakaristiin jonnekin tänne. Tää oli ihan chille. Tohon. Tää vittu, tää matka on vittu täynnä tupakkaa lasiin. Ei saata. Ei oo kivaa. Täällä on vittu leikopalikka. Ei oo kivaa. Se tuolla on se leikopalikka. Tai minä löysin sen. Hei vittu. Joo. Mä äsken tää kuvaa missä sit jos me päästään edes messaan. Heippa! Kolikko. Ilmekä mun palleja.